Tänä iltana kolmas näkökulmamme on tämä. Nettiä ei voida sulkea, mutta mikä ihmeen viisaus on siinä usein kuulussa hokemassa, että nettiä ei voida valvoa? Kyllähän liikennettäkin yritetään valvoa, vaikkei kaikkia rattijuoppoja ja kaahareita koskaan kiinni saadakaan. We're always talking about warning signs and could we have seen it coming? Well, you know what? If you want to look for warning signs, there they are. Those are your fucking warning signs. Investigate those fucking people. Amerikkalainen YouTuben käyttäjä varoitti jo kesäkuussa Pekka-Erik Auvisen ja muiden samanhenkisten tekemistä videoista, joissa ihannoitiin kouluampumisia. I'm not the type of person who would report these profiles to the FBI or to a law enforcement agency. And I don't think most of them should be. But there's a few that probably would warrant some sort of investigation. Internetiin laitettu varoitus ei kuitenkaan johtanut mihinkään. Keskusrikospoliisin Vantaalla Jokelan tapahtumat yllättivät täysin. Sen tietotekniikkarikosyksikössä on toistakymmentä työntekijää, mutta nettiä heistä seuraa varsinaisesti vain 2. Koska täällä keskusrikospoliisissa on törmätty tällaiseen kouluampujia ihannoivaan materiaaliin? Kyllä se tuli silloin suurin piirtein heti, kun tämä Jokelan tapaus tuli, että ettei se aikaisemmin niin ole sillä lailla, ei niitä ole osattu sillä lailla yhdistellä mihinkään. Onhan näitä tuolla maailmalla ollut tietysti jatkuvasti, varsinkin Amerikassa ja muuta, että Suomeen sitten liittyisi, niin ei se ole niin kuin jotenkin ollut sitten esillä. Mäkysen yksikön resurssit riittävät yleensäkin vain vihjeiden tarkistamiseen. Viime päivät on selvitetty uusia uhkauksia. Käymme katsomassa suomalaisten suosimaa Facebook-sivustoa. Se kätkee sisänsä myös Jokelan ampumista sympatisoivan ryhmän. Auvisen tekoa kuvataan rehelliseksi ja terveeksi reaktioksi nykyyhteiskunnan kauheuksille. Ryhmän jäseninä on nimellään myös suomalaisia. Ovatko he teidän kannalta kiinnostavia henkilöitä? No toi varmasti on, kyllä, että kyllähän niitä katsotaan, mutta se, että motiivit on sitten tietysti aivan ei sitä osaa sanoa. Niitä on niin paljon eri puolilla justiin tätä tavaraa, että kaikkien niiden läpikäyminen, niin ei se ole niin kuin yhtäkkiä mahdollista. Internetistä löytyy kokonainen alakulttuuri, joka kannattaa kouluampujia. Yksi tämän alakulttuurin edustajista on tässä. Ryhmä ei ole suuri, mutta sitäkin radikaalimpi. Se pitää Yhdysvaltain Columbinein koulusurmaajia sankareinaan ja heidän tekonsa päivämäärää vallankumouksen alkuna. 24. muutti kaiken. Aloimme nähdä maailman sellaisena kuin se on. Paikkana, jota dominoivat tyhmät ja heikot, jossa vahvojen on rajoitettava luontaisia vaistojaan. Mutta me emme halua kannattaa sitä enää. On aika nousta esiin ja kohottaa nyrkkimme. Sen vuoksi loimme tämän armeijan, paljastaaksemme totuuden tästä yhteiskunnasta. Teksti on samankaltaista kuin Auvisella. Hän julisti eliminoivansa kaikki, jotka näkee epäsopiviksi ja häpeäksi ihmiskunnalle. Ryhmä on tiettävästi perustettu vasta tänä vuonna, mutta Auvinen nimimerkkeineen on keskustelijoille tuttu. Ehkä hän oli myös ryhmän jäsen. Jäseniä on 20 eri maista. Sivuston keskustelupalstalla Auvisen teko aiheuttaa innostusta. Ampumiset ovat levinneet Yhdysvalloista Eurooppaan, luonnollinen valinta maailmanlaajuiseksi. Kuinka verkostoitunut Pekka-Erik Auvinen teidän näkemyksenne mukaan oli? No nyt on tietysti niin vähän aikaa kulunut, että ei ole pystytty vielä kaikkea tällaisia tekemään tällaisia lopullisia yhteenvetoja, että vaikea on tällä hetkellä vielä sanoa siihen mitään. I warned you. I went specifically head to head with this very kid who committed this act. I made videos directed exactly at him. My video natural selector is a subpar human, directed right at the man or the boy who would eventually, on this very day, become a
another mass murderer in the tradition of the people that you have allowed him to hearify. Voimavaroja tarvitaan näköjään myös poliisille ihan oikeasti ja monella tapaa.